Ilmanvaihtojärjestelmän säätäminen siten, että sisäilma vaihtuu alkuperäisen suunnitelman mukaisesti, on tärkeää sekä asumismukavuutta että talon rakenteita ajatellen. Asunnoissa, joissa on sekä koneellinen tulo- että poistoilma, ilmanvaihto säädetään lievästi alipaineiseksi, jotta kosteus poistuisi rakennuksesta. On hyvä tietää, että yhdenkin venttiilin säätöjen muuttaminen voi vaikuttaa koko ilmanvaihtojärjestelmän tasapainoon. Tämän takia säätö täytyy suorittaa riittävän monella säätö- ja tarkistuskierroksella luotettavan tasapainon ja alipainetason varmistamiseksi. Mittausten ja säätöjen tekeminen vaatii teoriapohjan lisäksi käytännön kokemusta, minkä johdosta sisäilmahuolto edellyttää ennakkokoulutuksen lisäksi runsaasti omakohtaista käytännön harjoittelua ennen itsenäiseen mittaus- ja säätötyöhön ryhtymistä. Työn suorittamiseen tarvitaan joukko erikoistyökaluja. Venttiilistä mitataan paineero sekä venttiilin avaus. Venttiiliaukon säätökerroin löytyy kyseisen venttiilityypin säätötaulukosta. Säätökertoimen ja paineeron avulla saadaan laskettua venttiilin tuleva ja sieltä poistuva ilmamäärä mahdollisimman tarkasti. Venttiileissä, joiden säätötaulukoita ei ole saatavilla, käytetään kuumalankamittaustekniikkaa. Mittausta ja säätöä varten sisäilmahuolto on kehittänyt tietokonesovelluksen, joka suorittaa laskentatoimet ja sisältää yleisimpien venttiilien säätötaulukot. Tämä nopeuttaa työtä ja vähentää inhimillisen virheen mahdollisuutta merkittävästi. Sovellus tekee myös mittauspöytäkirjan, joka on lähetettävissä heti työn valmistuttua asiakkaalle.